päivä, että pätkähti. Nyt ollaan nimittäin savolaiset niin täällä Malmilla, Stadissa. Mutta täällä on tätä iisalamelaista. Nyt ollaan nimittäin Malmin sopukoissa, niin tässä on tämä ökyalue. Tämä on nimittäin Malmin parhaimmistosta ökyjutut. Eikä siinä mitään. Siellähän on uimarannat ja poliisiasemat, kymit ja muut. Ja tuo Piken kantapaikka, tämä Suviruusu. Minä aion eläkepäivillä muuttua tänne Malmille, enkä minnekään Puentiroolla. Tässä on nimittäin kalliit yksiöt. Käytiin tuolla Raidissa. Siellä on helvetissä porukka. Hyrrä pyöri. Sanski on täällä Kolmordenin eläintarhassa ja täällä on huvipuistot ja vaikka mitkä. Niin tänään on kyllä ollut sateinen päivä ja helekutin kylmä. Ja täällä on kaikki nämä rahvalat, niin ulkona pitää syödä. Jos vettä sattaa, niin ei ole edes kaikissa rahvaloissa niin noita katoksia. Niin varautukko siihen, että pankkee kunnolla pialle. Koska nämä on ennakkoon ostettu jo lennot ja hotellit ja kaikki puukattu, niin pitää olla pialle pantava. Tosi kylmä. Onneksi ei koko ajan saa rutkata, niin ei mulla muuta. Et kai sinä rupee pissille siihen. Nyt sinä rupesit pissille minun noka eteen. Se on ihan kuin Tinaa. Se on ruotsalainen serkki. Oh no, mä sanon. Hei, täällä on kovereita täällä. Hei, tuossa äiti nostaa. Oh no. Aha. Naakka. Voihan Kolmorden. Voihan Kolmorden. Kuda? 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 Mitä? Tö. Pikkusen pienempi maha on kuin Tinalla. Tö. Yhtä puhtaat hampaat kuin Sanski. Nyt pestään norsun jalat. Voi että. Voi miten ihanasti pestään.
Varpot. Oo! Tuolla on vuoristorata. Vau! Oo! Ihan on tasainen kyllä. Tuolla on vuoristorata. Kolmordinin kaltaista paikkaa. Ei ole missään muualla maailmassa. Mikä on karseeta? Nyt mennään aika ylös. Ihan kun se meidän... Hei! Ihan kun se meidän... Nyt Sanski on tuolla kondomihississä tuossa tällä Kolmordenissa. Tämä meni ylös, että piti puristua tuosta tangostakin, kun tämä on tämmönen avomalli. Meni niin korkealle, että minä en uskaltanut kahtoa tuonne minnekään päin, kun silmät kiinni oli. Ja nyt tämä lähti jo alaspäin ja tämä pysähtyi tähän. Te stannar här. Stannar här, ette plådar. Plådar. Sanon, että pikkusen Sanskia pelottaa der Puffel här. Missä kirahvi? Tuolla edessä. Kirahvi. Kirahvi. Kirahvi ulottuvat helposti puiden lehmälle. Vähän heiluu tämä. Mulla on täällä oma selostus täällä kondomihississä. Kuuluu munan rapina kuulemani. Kannattaa katsoa tarkkaan. Nyt tarkkana. Sillä ilman eläinpuistoja Visentti, Euroopan painavin maalla elävä nisäkäs, olisi jo kuollut sukupuuttoon tehokkaan. Mutta onneksi kuului munan rapina ja syntyi nauha pikkuhomoja. Salametsästäjät ampuivat herroisa. Ne ampu viimeiset nisäkkät. Täällä on viimeiset nisäkkät, jotka ammuttuivat. Nämä on viimeiset ammutin nisäkkät. Kato, nyt siellä on kanttu herranen aika. Kyllä nuo elävältä näyttää, kun heiluu. On saatu elvytettyä sijoittamalla Visenttejä takaisin luontoon eläinpuistoista, niin. Kuten Kolmordenista. Kolmordenista.
Visenttiä kutsutaan myös eurooppalaiseksi bisoniksi. Bisoni. Mm. Se on vaikuttava onttosarvinen laji. Mikä onttosarvinen? Hänen säkäkorkeus voi olla 2 metriä. 2 metriä voi olla. Tämä. Rapinat ovat kyllä. Nisäkkäät ovat suuria, kun ne on ihmisiä isompia. Aika korkealla tämä Kolmården. Alle hyppäkee. Kommer vi från Kolmården. Ja, det var kul resa. Och nu går vi till flygstationen och till Helsinki.